Hei, tässä oli sitten meidän tämänkertainen urakka. Joo, isoisän mukaan paras maalaussää olisi pilvipouta. Ei liian kuuma eikä liian kostea. Onko näin, Mikko? Näin on. Pahtavassa auringonpaisteessa maali kuivuu liian nopeasti. Eli hellesäällä kannattaa maalata aina talon varjoisella puolella. Aivan. Onko maalattava pinta jo puhdas ja kuiva ja kaikki irtoava aines poistettu? Kyllä, harjattu ja pesty ihan ohjeiden mukaan. Harjattiin ensin pinnat irtoliasta. Sitten pestiin homehtuneet ja likaiset pinnat homepesulla. Irtoava maali kaavittiin pois ja suojattiin puupuhtaat pinnat valttipohjusteella. Mitä hyötyä valttaamisesta on tässä vanhassa talossa? No, valttipohjuste suojaa kosteudelta, homehtumiselta ja sinistymiseltä vanhaakin taloa. Kerros, Mikko, miten me tästä sitten jatketaan? No, löytyykö ruosteisia naulankantoja tai muita ruostuvia osia? No, löytyyhän niitä. Neuvosi mukaan teräsharja sinne ja suojasi rosteeksi ruosteenestomaalilla. Entäs oksakohdat? Käsittelin ne oksalakalla, kun sanoit, että se vähentää oksakohtien tulemista näkyviin maalipinnassa. Sanoit, ettei näissä esikäsittely- ja pohjustustöissä kannata fuskata. Totta, likaisessa pinnassa maali ei pysy eikä peitä huonosti tehtyä pohjustusta. Onhan se pikateho oikea maali tälle talolle? Talo on maalattu alun perin 50-luvun hengen mukaan öljymaalilla ja sen jälkeen parin kertaa lateksimaalilla, joten pikateho on hyvä valinta. Pinnat täytyy kuitenkin ensin pohjamaalata ohennetulla öljypohjamaalilla kertaalleen yli ja sitten vasta pintamaalaus pikateholla. Okay. Maali kannattaa sekoittaa huolellisesti ennen käyttöä ja mä jätän tän sekoitustikun tähän, niin sitä voi sekoittaa myös käytön aikana. Haluamme kestävän, näyttävän ja suojaavan pinnan. Siksi maalaamme tämän 2 kertaan. Puuosien päät ja jatkoskohdat on sitten käsiteltävä huolellisesti. Niihin pääsee muuten helposti kosteutta. Kertauksen vuoksi vielä lista tarvittavista välineistä ja maaleista. Kun laittaa siveltimen tauon ajaksi muovipussiin ja sulkee sen hyvin, niin sitä voi käyttää myöhemminkin. Kiitos hyvistä neuvoista, Mikko. Työohjeistakin oli paljon apua. Sitä vartenhan maalilinja on olemassa. Kiitos, Mikko, neuvoista. Kiitti, moi! Tämä ohjelman lisää tietoa ja urakkamme tarkan selostukseen työohjeineen sekä tiedot käytetyistä tuotteista löydät Tikkurilan netistä. Maaliliikkeistä saat nämä ulkomaalien värikartat ja puutalon maalausoppaan sekä työohjeet ihan ilmaiseksi. Tikkurilan netissä voit myös katsoa tämän ohjelman. Ja muistakaa, kaikki neuvot ja niksit maalaamiseen saatte Tikkurilan maalilinjalta. Maalaa maailmasi.